Timo Lassi. Tämä tässä on rakas ystäväni ja kollega Timo Lassi, saksofonisti, säveltäjä, tuottaja, mitä ikinä. Meidän duon toinen osapuoli. Me ollaan Timon kanssa tunnettu 25 vuotta toisemme. Ensi tapaaminen on muistaakseni tapahtunut täällä Helsingissä joko Ilmalassa, vanhoissa Ogelin tiloissa, tai sitten sen jälkeisessä jossain juhlissa Pukinmäessä, jotain tällaista. Mutta varmaan viimeiset sitten melkein 20 vuotta on soitettu tosi paljon yhdessä, ja mä oon Timo bändin jäsen onnellisena jo pitkään, ja nyt tässä sitten viime aikoina ollaan yhdistetty tämmönen tiukka dynamic duo, alettu soittaa kaksistaan musiikkia ilman muita häiriötekijöitä. No, Timo on tietysti ihan ainutlaatuinen saksofonisti. Siitä voi lähteä, että soittaa hienosti kaikkea musaa, mutta tietysti jazz-musaa enimmäkseen ja ponnistaa sieltä samoilta suunnilta kuin mä, eli tuolta perinteistä jazzista. Ja saa fonin kanssa kyllä niin kuin sekä taitoa löytyy että tunnetta. Sitten semmoinen vahva blues ja joku soul siellä pohjalla, mistä mä dikkaan kovasti, mutta joo. Ainutlaatuinen soittaja ja tietysti musiikin tekijä, että se tekee Timosta ainutlaatuisen. No, on kuullut kuitenkin Timon soittoa niin paljon, että voi väittää, että kyllä mä sen tunnistan niin kuin ihan missä vaan soundista ja tietysti siitä tekstuurista, mitä sieltä torvesta tulee, että yhtä lailla kuin Timo varmasti tunnistaa mun soiton, niin kyllä väitän tunnistamia aina. Ei mulle tule muuta mieleen yhtäkkiä kuin hauta, että en mä löydä mitään semmosia syitä, että miksi me lopetettais yhteinen musiikin tekeminen ennen sitä, että on helppo ja on helppoa ja hienoa tehdä yhdessä musiikkia ja se on tosi luontevaa ja sen takia tietysti kun tunnetaan toisemme hyvin ja on pitkä musiikillinen yhteinen tie, niin mä ainakin tarviin Timoa tähän mun musiikilliseen maailmaan. Teppo Mäkynen. Kyllä mä muistan ton ihan saman tapauksen sieltä Ilmalasta tosiaan Ogelin tiloista silloin 90-luvun alkupuolelta. Lukion jälkeistä aikaahan se oli. Ja yhteisten ystävien kautta tutustuin silloin. Siitä lähtien, niin kuin tuossa tuli Teppo jo muistelikin, että on ollut paljon yhteisiä bändejä, että mä voin sanoa, että mun ihan oman uran niin kuin yksi kohokohdista siellä alkuvaiheessa silloin, kun Tepolla oli Teddy Rock 7-bändi tuossa niin kuin 2000-luvun alussa, ja Teppo pyysi mua siihen mukaan silloin, se oli mulle iso, hieno asia, hieno kokemus myös, että se oli hieno bändi sieltä, niin kuin. Ja Teppo nyt on tietysti ihan ainutlaatuinen musiikin tekijä ja rumpali sillä, ja ehkä just nimenomaan, jos katsoo sitä sen rumpaloinninkin vinkkelistä, niin ne on tosi harvassa sellaiset rumpalit, jotka niin kokonaisvaltaisesti tätä musiikkia ajattelee, kuin esimerkiksi Teppo ajattelee, ja just se soundi ja se soittotapa, ja just varsinkin tällaiset jazz- ja rytmimusassa se rumpalin rooli, kun se korostuu niin paljon, että bändihän soundaa just niin hyvältä kuin se rumpali soundaa, ja miten se rumpali pystyy siis omalla soitollaan tavallaan liidaa sitä bändiä dynaamisesti ja kaikki tää, niin Tepolla on se niin kuin ihan mielettömän hyvin hallussa, ja just ja tietenkin tässä meidän duo-hommaskin se korostuu, kun niitä elementtejä on vielä vähemmän. Ihan salettiin tunnistan kyllä, että on kuitenkin niin paljon on soitettu ja on yhdessä levytettykin ja
Joo, Tepon soundin kyllä tunnistaa, ja just sen soitto tavallaan, se semmoinen niin kuin lempeys, mikä sieltä soitosta tulee läpi, ja se, että siinä ei ole mitään semmoista, vaikka hän on niin kuin ihan mielettömän taitava teknisesti, ja, mutta ei, sitä ei tarvitse tuoda niin kuin esiin koko aikaa sitä asiaa, ja se, joka se on monesti näissä jatskuvioissa ainakin tänä päivänä, niin semmoinen rumpuegoilu on jollain tavalla mun mielestä ehkä saattaa viedä tilaa siltä, väärin käytettynä tilaa siltä niin kuin varsinaiselta musiikilta. Että, tota, niin, Teppo on ymmärtänyt nämä asiat jo hyvin varhaisvaiheessa. Sen tähän hän on niin pitkälle päässyt ja edelläkävijä ja tuottaja, säveltäjä, ymmärtää niin kuin musiikkia kokonaisvaltaisesti. Toivottavasti meidän yhteistyö jatkuu kaikilla saroilla tässä, niin kuin se on tähänkin asti jatkanut. Että, tota, en kanssa näe mitään syytä, että miksi tätä pitäisi lopettaa, tai mikä sen voisi lopettaa, en tiedä. Toivottavasti ei mikään. Timo Lassy ja Teppo Mäkynen. Meidän duo-projekti, se on ollut tässä nyt muutaman vuoden, ehkä pari-kolme vuotta niin kuin vireillä, että ollaan silleen harvakseltaan keikkailtu, tehty muutamia silloin alkuvaiheessa, vaan ihan kokeiluluontoisia niin kuin esiintymisiä, ja sitä kautta sitten se idea tavallaan siitä lähti, että voisi äänitellä jotain, ja aluksi ei puhuttu vielä ihan koko pitkästä levystäkään oli, ja mehän tehtiinkin meidän ensimmäinen julkaisu sieltä 2017 vuodelta, sitten on tämmöinen 7-tuumainen sinkku, että silloin oli ajatus, että tehdään vaan muutama semmoinen, mutta sitten kuitenkin päädyttiin tekemään albumi. Ja se aika myöhäisessä vaiheessa tässä niin kuin se albumista puhuminen tuli oikeastaan ehkä vasta yli viime vuonna, olisiko se ollut. Kyllähän me oltiin sitä ennenkin jo äänitelty juttuja, mutta se, että minkälainen kokonaisuus, että julkaistaanko me vaan biisejä vai tehdäänkö me niin kuin koko pitkä albumi. Mutta tämä on lähtenyt aika niin kuin paineettomasti, eikä tässä ollut mitään niin kuin sellaista, että nyt pitää tehdä tämmöinen projekti ja pitää tehdä albumi, vaan ollaan vaan soitettu ja sen tekemisen kautta niin kuin on tullut niitä semmoisia aha-elämyksiä ja että tätä kandeen viedä eteenpäin, että tässä on idea. Et silloin kun tätä lähdettiin kokeilla, niin ei ollut mitään takuita, että tästä mitään tulee tai että onnistuuko tämmöinen duosoitto ollenkaan. Et se oli kokeilu, joka sitten päättyi hyvin. Joo, ja emme ole varmaan koskaan niin kuin silloin kauan sitten ollut mitään visioita ehkä, että kaksistaan. No ei kyllä, soittaa, niin. Musta tuntuu, että se on vaatinut myös vähän tätä aikaa itse kullekin, että on alkanut ymmärtää, että ehkä musiikkia voi tehdäkin vaikka vaan kaksistaan, että ei tarvitse olla aina sitä bassoa ja pianoa tai mitä ikinä siellä tukena, että se semmoinen niin kuin ajatus siitä, mitä musiikki voi olla ehkä laajentunut, ja sitäkin kautta usko siihen, että hei, että kaksistaankin voi tehdä levyjä. Ja kuitenkin se tässä tapauksessa on ollut just sitä vaan semmoista uuden etsimistä ja vaan niin kuin kommunikointia musiikillisesti ja tietysti puhumalla, mutta etsimistä. Mm. Joo, tämä on kyllä itsellekin just semmoinen uudenlainen juttu ja tosi kehittävä juttu. Ja opettavainen juttu tämä duosoitto. No, sanotaan, että tässä on elementtejä on vähemmän ja sitä tukiverkko on vähemmän siinä ympärillä, että pitää ehkä se oma vastuu vielä kasvaa ja jotenkin se, että malttaa soittaa vähemmänkin ja vaan luottaa siihen omaan tavallaan tunteeseen ja semmoiseen, niin kuin, mitä päässä soi. Eli kun tämähän on aika tämmöistä niin kuin improvisoitua niin paljon ja sen improvisoinnin merkitys tässä vielä, semmoinen hetkessä tekemisen merkitys kasvaa. Että se vaan, että just luottaa mitä tekee ja uskaltaa olla rehellinen sille omalle soitolle ja just uskaltaa heittäytyä. Ja ne on semmoisia, niin kuin, missä sitä haluaa kuitenkin kehittyä. Just tavallaan silloin, mitä vähemmän soittajia on, niin sen tavallaan helpompi on kommunikoida toisen kanssa, kun niitä kommunikoijia ei ole niin paljon. Niin se on tässä makeeta, mutta tietysti myös haastavaa. Kun ei ole niitä muita, eli koko ajan tavallaan, että siinä on aika paljaana ne molemmat instrumentit, mutta se on siistiä, että tavallaan koko ajan mahdollista tehdä ihan mitä huvittaa, ja se on jotenkin, mitä mä ainakin halunnut koettaa korostaa tässä, että me voidaan soittaa
ihan mitä vaan. Tavallaan, ja se levyntekoprosessikin oli vähän sellainen, että kokeiltiin vaan kaikki asioita, ja jostain tuli sitten semmoisia, mitkä päätyi levylle, ja kaikki ei päätynyt, mutta ne sama keikat, että nyt kun on soitettu keikkoja, niin nyt on soitettu vähän niin kuin niitä biisejä tai sellainen, niin kuin, totta kai niistä versioita, mutta se semmoinen, että yhtäkkiä voidaan soittaa keikka, missä ei ole sovittu yhtään biisiä, tai sitten soitetaan standardi biisejä, mitä ikinä. Se on tosi hienoa, semmoinen vapaus. Kuitenkin itse ainakin myös sen musiikissa ja soittamisessa hakee sitä vapautta, että totta kai on, pitää olla jotain, että tykkää, että on raameja, mutta samaan aikaan kun soittaa, että olisi semmoinen olo, että mä oon vapaa improvisoimaan tai tekemään asioita, että mun ei tarvitse tehdä jostain syystä aina tällainen samalla tavalla näitä. Ja sen takia myös on osaksi varmasti kuuluu luonteeseen, mutta osaksi myös sen takia alkanut soittaa jatsmusaa, että on ollut se ajatus, että siellä on mahdollista tehdä asioita eri lailla joka kerta. Ja aina joka etsii jotain uutta ja se etsiminen taas kerran, niin se on se, mikä mua kiinnostaa. Kyllä se aika paljon asioita helpottaa, että tuntee tietysti näin. Että, ja on sillä lailla sitä soittohistoriaa, että sehän kuitenkin se yhteissoitto on semmoinen asia, mitä... Vaikka olisi niin kuin niitä laitettaisiin huippumuusikoita yhteen, niin se just, että miten se kommunikaatio pelaa, just semmoinen tavallaan, että ajattelutapa ja ehkä se just historia, soittohistoria ja semmoinen tietynlainen estetiikka, millä tavalla haluaa asioita tehdä. Mä epäilen, että se voisi olla haastavaa, mutta en pidä tietysti ihan mahdottomalle sitä, en pidä. Varmasti aina kun jonkun, vaikka olisi ihan ventovieraita ihmisiä, että ketkä soittaa tietysti jotain instrumenttia, jos yhdessä jotain menee tekemään. Kyllä silloin varmasti aina saa jotain aikaiseksi ja siitä voi tulla tosi hienoakin, että aina on kaikki mahdollisuudet, mutta mulle ainakin on tosi tärkeää se, että ne ihmiset, kenen kanssa saa soittaa ja tässä tapauksessa Timo kanssa saa soittaa, niin on sellaisia, kenen luottaa tosi paljon ja kenen on tosi syvä myös se muu suhde kuin pelkkä se soittosuhde, että se semmoinen, niin se antaa just sitä uskallusta ja tavallaan luottamusta, että mä voin olla sellainen kuin mä oon ja mä soitan sellainen kuin mä soitan, eikä mun tarvii niinku kelata sitä semmoista omaa, että miten mä tuon itseäni esille tässä tai sellaista, että se on mun mielestä ongelma tosi usein sellaisissa, jos niitä ihan mielettömiä huippumuusikoita kootaan niinku yhteen ja sitten ne alkaa tekemään levyä, niin siinä ne kuitenkin ne semmoiset, usein semmoiset egot menee sen musiikin tielle siinäkin, että kaikki haluaa tuoda sen oman ison tai sen minän siinä esille ja se musiikki voi jäädä sitten vähän ontoksi. Tästä on esimerkkejä, en ala luettele niitä, mutta varmaan tuon levyn suhteen toivo totta kai, että ihmiset tikkaisi siitä ja löytäisi siitä jotain uutta, mutta mitään sen suurempia odotuksia mulla ei ainakaan ollut, että tästä pitää, tämän pitää johtaa johonkin. Mutta positiivinen asia on ollut, että se on saanut tosi hyvän vastaanoton ja ihmiset on ollut innoissaan siitä. Ja mun mielestä se on tosi makeata ja lähtökohtaisesti, jos joku on innoissaan levystä, missä on pelkästään rummut ja saksofoni, se on varmasti monelle uutta ja tavallaan erilainen soundi, että jos joku vaikka niin kuin, tavallaan oppii kuulemaan sitä ja kuuntelee sitä, niin se on jo tosi hieno asia, mutta mun mielestä tosi toistaiseksi tosi hieno palautetta tullut ja vastaanotto ollut hyvää. Ainakin toistaiseksi tuntuu, että kyllä kannatti tehdä levy. Kyllähän siinä semmoisessa minimalistisessa jutussa varmasti on, kyllä se on niin kuin tässä yksi semmoinen merkittävä tekijä. Et ehkä just erityisesti tuossa levyllä tietenkin, että livenähän tämä homma on sit tosi monipuolinen, että tässä on niinku siitä vapaasta improvisoinnista aina semmoiselle niinku tiukkaa grooveen ja just, että siinä on sitä elektronisen musan vaikutetta ja just, että jopa niinku tuommoista niinku klubi-tekno-soundia myös livenä toteutettuna niinku rummuilla ja kaikkea, että tota niin. Ei tässä varmaan just mitään semmoista hirveän semmoista mieletöntä agendaa ollut luoda uudestaan jatsihistoriaa tai skandinaavista soundia tai
tai sellainen, mutta ainakin omaa tekemiseen aina vaikuttaa ne, että mistä tykkää, että vaikka itse on tykännyt aina klubin musasta, mutta varsinkin viime vuodet on jotenkin tullut paljon kuunneltua ihan teknomusiikkia ja tota niin, niin sitten kun sitä kuuntelee, niin se vaikuttaa siihen, että mitä haluaa vaikka itse kokeilla rummuilla soittaa ja miten vaikka tavallaan toteuttaa semmoista musaa jotenkin vähän eri lailla ja ne vaikutteet varmaan osaksi tässä kuuluu ja tota niin, niin joo, mutta mitään semmoista niin kuin, että hei, me uudistetaan jotain, niin semmoisia niin kuin paineita tai ajatuksia ei hirveästi ole ollut, että jälleen palataan siihen kokeiluun. We Jazz, Matti Nives. No Matti on tietenkin kanssa, ollaan kummatkin tunnettu hänet pidemmän aikaa ja intohimoinen DJ, musan keräilijä ja tota, musiikkivaikuttaja tommonen, ja nyt viime aikoina tämä levyyhtiö toiminta on hänelle tullut kanssa. Pidän kyllä tosi tärkeänä suomalaisessa jatselämässä hänen rooliaan, erityisesti tässä viime vuosina just tuon levyyhtiön ja festivaalin kautta, niin se on, hän on tosi merkittävä tekijä kyllä. Kyllä tässä. Ja hienoa, että tämä yhteistyö päätyi tota, niin, sinne. Joo, mulle just Matti Nives on kyllä tota, niin, niin, tosi tärkeä ystävä ollut jo tässä kanssa pitemmän aikaa. Ja mä oon ihailen seurannut sitä, että miten mun mielestä yksi mies on saanut tavallaan jotenkin freesattua tätä suomalaista jatskenttää tässä nyt vuosien aikana tosi paljon. Että ei tule ketään muuta tyyppiä. Mulle mieleen kukaan tehnyt niin paljon mun mielestä jatsmusaa eteen, että sitä olisi saatu ihmisten kuuluville ja tavallaan erilaisia konsepteja. Et esimerkiksi just We Jazz Festivali on ollut tosi persoonallinen, on edelleen tietysti, mutta tosi persoonallinen jatsfestari, mikä on tuonut erilaisia tapoja ajatella sitä festivaalista ja just niistä paikoista, missä sitä musiikkia esitetään ja semmoisia niin kuin erilaisia tosi tuoreita visioita. Tämmöistä visionääriä mun mielestä me kaikki kaivataan ja onneksi meillä on Matti just ollut täällä tota niin, niin järjestämässä keikkoja, mutta niin kuin Timo sanoi, myös nykyään julkaisee levyjä ja mulle se on ainakin tosi tärkeä asia, että silloin kun oli Rikitik Records, niin mä olin silloin kanssa, oli tosi siistiä, kun oli semmoinen taho, kuka julkaisi niitä juttuja, mitä sä teet, sellainen suht mielellään. Ja tota, niin, niin se tuo mulle ainakin, se inspiroi mua tekemään musiikkia. Ja tässä on vähän niin sama tilanne, että kun on tollainen tyyppi, kuka luottaa vaikka muhun jollain tasolla siinä, että mitä mä teen, niin sitten on semmoinen niin kuin väylä, mistä sitä musaa saa ulos, niin se on tosi hieno. Ja totta kai kaikkia muita hienoja artisteja, mitä Suomessa on, ja myös ulkomaalaisia artisteja, mitä We Jazz Records on julkaissut, niin joo, se antaa mulle ainakin inspiraatiota, että kaikki kunnia Matille ja kaikille, mitä Matti on tehnyt, että se on tosi tärkeää. Jats Suomessa. Joo, isoja kysymyksiä ja laaja aihe tietysti, mutta kyllä mä ainakin omasta vinkkelistä, kun olen tätä nyt katsonut tässä semmoisen parikymmentä vuotta, niin kyllä se huomannut, että kyllä se kiinnostus on tässä sinä aikana, se on kyllä tasaisesti kasvanut ja toivottavasti se jatkaa vielä kasvuaan, että tota, niin on tietysti tullut just uusia tekijöitä, niin kuin niitä soittajia, mutta myös sinne niin kuin tuotantopuolelle just tämä Matin rooli, mistä äsken puhuttiin, just se, että se on tärkeä. Ja tietysti siellä on muitakin tyyppejä, semmoinen tietynlainen niin kuin ihan luontainenkin sukupuolen vaihdos ja vähän erilaisia tapoja tehdä näitä asioita. Että tota, niin, et ehkä täällä uudella sukupolvella just, että ne osaa mediankin kanssa vähän paremmin kommunikoida ja tehdä sitä niin kuin juttua kiinnostavaksi sitäkin kautta. Tota, niin. Mutta joo, kyllähän sieltä niin uusia tekijöitä on tulossa ja tota, niin ihan mun mielestä näyttää hyvältä, mitä tapahtuu tällä hetkellä Suomessa. Joo, kyllä mun fiilissä kanssa on ollut se vuosien ajan, että koko ajan kuitenkin asiat kehittyy ja menee eteenpäin. Niin kuin sen musan
musan puitteissa ja sen musan sisällön puitteissa ja just näiden paikkojen ja festareiden, missä tätä musiikkia voi esiintyä ja myös sen suhteen, että ihmisiä kiinnostaa jazzmusaa enemmän, että totta kai niin kuin aina voisi olla vaikka niitä paikkoja vähän enemmän, missä soitetaan, ja, mutta mä ainakin tosi tietysti onnekas, mutta tyytyväinen siitä, että mitä itse saan. Joo, kans voi sanoa, että onnekas siitä, että on niin kuin noista vähistä voimavaroista, että yleisö on sitten kuitenkin niille keikoille riittänyt. Että jos vertaa vaikka moniin niin kuin eurooppalaisiinkin suurkaupunkeihin, jossa on kuitenkin miljoonia ihmisiä asuu, ja, niin kyllä täällä mun mielestä siitä vinkkelistä katsottuna niin on tosi aktiivista. Mun mielestä lähtökohtaisesti se koko festari-idea tietysti se on niin kuin tässä muokkautunut vuosien varrella ja kasvanut kooltaan, mutta se sama jotenkin semmoinen kanssa aika semmoinen idealistinen ja rohkea ajatus siitä, että sinne festivaaleille voi tuoda tosi monenlaista musiikkia ja tarjota eri, niin kuin, että on se jazzmusa ja on klubimusa ja nykyään tietysti vielä se popmusa siihen ja myös kaikkea niin kuin poikkitaiteellisia juttuja, niin se on mun mielestä just sitä nykypäivää, mitä pitää olla, että, tai mistä mä ainakin dikkaan itse, että mä käyn pelkästään vaikka niin kuin jazzmusaa soitan, niin enimmäkseen niin on pelkästään niin kuin sitä kuuntelee tai jotenkin että se on se ainut, mistä mä tykkään, niin sen takia mun mielestä se on tosi tärkeää, että tarjotaan kaikki erilaisia juttuja ja mun mielestä se on totta kai hienoa, että siellä edelleen että on ne isot artistit ja sitten on kuitenkin sitä jazzmusaa ja kaikkea, niin se on tosi tärkeää, että mun mielestä on tosi mahtava tuommoinen festari on täällä olemassa ja jotenkin näen sen niin kuin, tosi tarpeellisena. Mä en muista nyt vielä sitä, että mikä se on se, että milloin se eka kerran oli, että onko se ollut 2004 vai milloin 2005. Mä en muista tarkalleen, mutta mulla on yksi vuosi ollut sellainen, että mulla ei ollut siellä Flowssa keikkaa, että muuten mä olin joka vuosi ottamassa siellä jotain. Meni kyllä tosi hyvin, täytyy sanoa, että se oli kyllä oli hienoa, me soitettiin silloin kuitenkin suht aikaisin silloin lauantaina. Siellä oli jo tosi paljon jengiä, että se ballroom oli ihan täynnä. Se on ihan mahtava tietysti ainutlaatuinen tämä 360 lava, mikä siellä on. Että joo, siellä on kyllä tosi hieno fiilis. Siinä on hyvä soittaa ja kuitenkin jengi on sillä paljon ihmisiä, mutta suhteellisen lähellä. Ja sopii meille kyllä aika lailla täydellisesti. Se kyllä, joo, oli tosi hyvä tunne siitä keikasta. Että joo, kyllä. Se oli tosi hieno soittaa ja oli vapautunut fiilis ja ihmiset oli tosi tavallaan, ihmiset toi sitä positiivista energiaa, mistä on hyvä ammentaa silloin kun soittaa, niin se oli täydellinen yhtälö. Jesse Markkin. Jesse Markkin on mun mielestä, niin kuin vaikka en olisi soittanut levyllä ja en olisi ollut tuolla Flow-keikalla soittamassa rumpuja, niin mun mielestä nyt tämmöisen niin kuin uuden hip-hopin niin kuin kiinnostavin artisti Suomesta, eli hip-hopilla tarkoitan nyt ehkä semmoista musaa, tai semmoista modernia hip-hopia, mitä hän esittää, että siinä on tavallaan, että on räppiä ja laulua, mutta on biisejä ja ei ole pelkkiä niin kuin biittejä ja sellainen, niin tosi mahtava artisti ja sanon, että mun miten mä päädyin siihen oli oikeastaan Totte Rautiaisen, kuka levyn tuottaja ja myös hoitaa tuossa livessä sitten kaikkea konepuolta ja soittaa bassoja, on tosi tärkeä tyyppi siinä projektissa. Niin Totte pyysi mua joskus johonkin tekemään johonkin, musta oliko se joku mainosmusa tai joku juttu, rumpuja, ja hän tiesi mut tietysti niin kuin menneisyydestä, mitä mä kaikkea mä olin tehnyt. Ja sitten tehtiin jo siitä jo varmaan kolmisen vuotta ainakin, kun me tehtiin sitten äänityksiä, hän pyysi, että voitaisiin tehdä rumpusessio tuohon levylle, ja sitä äänitettiin silloin rumpuja siihen, ja sitten se tietysti se muokkaantui aika paljon sit siinä vielä, mitä se musa tulee olemaan niin tuossa levyllä, mutta joka tapauksessa niin tällä mä ajauduin siihen juttuun, ja oli tosi
kiinnostava heti päästä, koska sitten taas mä tiesin Jessen siitä Megaphone Stateista. Muistan, kun mä kuulin eka kertaa radiosta Megaphone Statea joskus kauan sitten, ja oli ihan montu auki silloin, että tällaista niin kuin, tämän kuulosta suomi-räppiä, tai sanotaan, että englanninkielistä, mutta suomi-räppiä, niin, että en ole kuullut, ja niin vakuuttava kuulosta, että oli tosi fiiliksi silloin, ja ihmeessä, niin se oli vielä aikaa, kun itse oli tosi vahvasti kuunteli rap-musaa, ja oli tosi kiinnostunut siitä, ja niin, tätä kautta sitten päädyin tuonne keikallekin, ja en ole siis siinä live-kokopanossa koko aikaa, ehkä joskus aina silloin tällöin, mutta joo, Jesse on mahtava tyyppi ja tosi lahjakas tyyppi, ja toivoo kyllä niin kuin kaikkea parasta tolle projektille, että pääsisivät mahdollisimman pitkälle. Että tietysti se ei ole helppoa englanninkielisellä musalla Suomessa, mutta mä uskon siihen vahvasti. Edmotta. Joo, no itse asiassa se lähti varmaan siitä, kun mä tapasin Edin tuolla Saksassa, oltiin samalla festarilla soittamassa ja siellä tutustuin häneen ja just tietysti tuli näistä levyistäkin ja se kyseli muuta kovasti jotain, että löytyykö jotakin rareja suomijat älpyköitä ja mistä niitä voisi etsiä. Ja sit meillä on sama saksalainen levyyhtiö, mikä on mun levyjä julkaissut, niin se on toinen linkki tuossa noin, että sitä kautta sitten tuli idea tästä, että tehdään vokaaliversio yhdestä mun instrumentaalibiisistä, mikä oli jo julkaistu. Ja semmoinen päätettiin tehdä, ja sitten siinä meni tietysti hetki, että saatiin logistisesti, ja Edillä oli aikaa se tehdä ja muuta. Mutta joo, nythän tämä homma jatkuu silleen, että tässä on niinku tuossa lokakuun lopussa Edi on tulossa bändeineen tänne Suomeen, ja meillä on tuollainen yhteiskonsertti, että siellä on tuolla Savoiteatterissa, siellä on mun bändi ja Edin bändi, ja sitten on tarkoitus vähän yhdessäkin soitella ja laulella sitten. Mutta hieno tyyppi kyllä, ja en nyt voi sanoa, että mitenkään hirveän hyvin tunne, mutta muutaman kerran tavannut, ja oikein miellyttävä tyyppi, ja hieno laulaja tietysti, tuommoinen tosi sielukas, ja aika semmoinen virtuoottinenkin vokalisti, että odotan innolla, mitä siitä live-hommasta seuraa. Syksy. No, jos mä niistä keikoista vaikka tästä, mitä mä muistan, niin seuraava on tuolla Koko Jats-klubilla 14. päivä syyskuuta tällä duolla. Ja sitten me esiinnytään myös Oulussa ja Budapestissa tänä syksynä duolla. Ja vielä Helsingissä sitten joulukuussa myös Weejazz-festareilla. Sitä ei ole vielä ehkä julkistettukaan, mutta mä nyt tässä möläytin sen. Ja ensi vuodellekin on jotain sovittunut, mutta tähdätään sinne ensi vuoteen just vielä enemmän. Ja just toivottavasti päästään vähän Suomen ulkopuolellekin sitten musisoimaan tällä jutulla enemmänkin. Katsotaan. Mitä, ja muista tapahtumista Teppo voi jatkaa sitten, mitä sähän voit, sullahan oli. No niin, mulla on joo, kaikenlaista. Mulla on onneksi kanssa, mulla on se oma bändi, mikä nimi on 3TM, ja sen kanssa meillä on ollaan Flame Jats -risteilyllä soittamassa, ja ehkä kanssa yhdellä festarilla täällä Helsingissä joulukuussa, mutta me tulee sen bändin kanssa uusi levy marraskuussa, ja sitten aika paljon keikkoja Aki Rissasen trion kanssa, ja Aki tulee kanssa nyt syyskuussa taidetaan julkaista Akin trion seuraava levy, ja myös Jukka Eskola Soul trion kanssa, sieltäkin tulee uusi levy, ja sen kanssa tehdään, että nyt on ollut tämmönen niin kuin todella levykäs vuosi, tää 2019, hyvä näin.